Oli tosi pitkään kadonneita hevosia. Vain 1 ja 2 hevosta on kadonnut. Mandy ja Mimi. Eli ne on tuolla. Tai oikeastaan tää ei oo kadonnut. Se oli täällä vielä. Paitsi Mimi on kadonnut just tonne. Ja sitten nyt alkaa taas. Ja tää on siis vähän eri. Koska mä en ehikään kuvaa joulukalenteria kauhean paljon. Mä ehdin vaan noin 2. ja 1. Eli tää ehkä tulee joulukalenteri vielä joskus. Koska tänään mä en ehdi oikeesti tehdä. Mä en ehdi tehdä enää. Nyt tulee tämmösiä kateellinen lyhyt elokuva. Hei, onks tänään kouluun? No mietipä vähän. Hei, onks tänään kouluun? No mietipä vähän enemmän. Ehkä. Amadeus tuu. Mä unohdin sut. Amadeus, mä unohdin sut. Lähetään. Noin. Tietysti miten mä saan käteen. Kyllä tänään sit on koulu. Siellä Amadeuksen jaloissako? No ei. Ja mulla on tänään tunti. Nyt lähdetään äkkiä seuraavaksi. Koulussa. Mä myöhästyn melkein koulusta. Jes, varattu penkki. Joo, mä oon tulossa, oottakaa. Noin, mä tulin. Mun tarina on tässä kirjassa. Olipa kerran Sini ja Amadeus. Mä olin ihan talvella itsekseni. Sain päättää hevoset kaikille tuntilaisille. Oli tosi kiva päivä, paitsi että tipuin monta kertaa. Sen jälkeen alkoi sujua ja sain oman hoitohevosen. Loppu. Ja siis tänään tulee lyhkäinen osa, koska mä en pysty kuvaamaan kauan, koska mulla on tekemistä. Mun pitää mennä seuraavaan videon pariin. Ja sehän lähettyy parin päivän päästä. Niin joo, heippa!